jotka saisin rikki kookospähkinän. Minä ryhdyin kuorta särkemään. Kirves murtui, tartui puntariin. Puhelin ajoisi ja lattia vajoisi ja putos kellariin. Kuinka sai rikki kookospähkinän? Ei moukari, ei taltta auta lain. Katso seiniä, on niissä reikiä, mut kookospähkinä on aivan ehjä vain. Kookospähkinä on aivan ehjä vain. Mutta tehokkaampaa menetelmää hain. Tehokkaampaa? Kun hieno kitara on täysin pirstana, mut kookospähkinä on aivan ehjä vain. Kuinka saisin rikki kookospähkinän? Tuumin katolta sen alas lennätän. Vaikka koetin lujaa paiskata, pähkinän kuori oli kun vuorisi lensi ikkunaan. Kuinka saisin rikki kookospähkinän? Naapurista hakea sen sain. Nyt äijä naapurin ei kuulu ystäviin, mut kookospähkinä on aivan ehjä vain. Kookospähkinä on aivan ehjä vain. Ikkunat ei kestä kosketteluain. Koskettelua? Lasin sirpaleet on talon täyttäneet, mut kookospähkinä on aivan ehjä vain. Saisin rikki kookospähkinän, päätin dynamiitilla se särjetään. Täysin oikein kaiken latasin, kumisi pääni kun kamala ääni kiirikäytäviin. Kuinka saisin rikki kookospähkinän, pettikö mun räjähdystekniikkain. On talo pilalla ja kuoppa tilalla, mut kookospähkinä on aivan ehjä vain. Kookospähkinä on aivan ehjä vain. Ei nykytalot kestä harrastuksiain. Harrastuksia? No on siitä helppoa, ettei tarvitse raivata, mut kookospähkinä on aivan ehjä vain.